Tervetuloa Souden koiratarhalle! Moikka, mä oon Tiia ja mä oon käynyt täällä Souden koiratarhalla ensimmäisen kerran vuonna 2012. Mä oon käynyt siellä sen jälkeen lukuisia kertoja vapaaehtoistyössä ja suorittamassa eläintenhoidon ammattitutkinnon työssäoppimisjakson. Souden tarha tekee ihan valtavaa hyvää työtä paikallisten hylättyjen eläinten auttamiseksi. Sen lisäksi, että tarha auttaa näitä kadulla hylättyjä eläimiä, se myös auttaa vähävaraisia kreetalaisia esimerkiksi kastroimaan tai steriloimaan heidän koirat, jotta näitä ei-toivottuja pentuja ei syntyisi lisää enempää. Suomen on helppoa ja tosi turvallista adoptoida koira The Shoe Shelter Projectin kautta. Souden tarhan adoptiomaksu on melko maltillinen. Se on 350 €. Tarha laittaa koirat lähtövalmiiksi Ruokaviraston ohjeiden mukaan. Se sisältää koiran eläinlääkäritarkastuksen, sirutuksen, rokotukset, loishäädöt, passin sekä veritestit. Tarha haluaa myös varmistua, että Suomeen lentää terve koira. Tästä syystä koiralle tehdään tarkemmat tutkimukset kuin mitä esimerkiksi Suomen ruokavirasto vaatii. Kreta on suomalaisten yksi suosikki lomakohteista ja sesongilla täällä käy aivan valtavasti ihmisiä ympäri maailmaa. My name is Elizabeth Iliakis. I'm originally from Queens, New York, born and raised there. Just in the Chania prefecture, there's about 3,000, maybe a little less now. 3,000 was 2 years ago, the last time. On the whole island, I would say for sure 6,000, 7,000 animals at least. My name is Amelie. I'm from Germany originally. That I live here, it's now 4 years. First time I came here was volunteering, so that was 6 years ago. But it is very nice. It's very nice to work with all the dogs. It's also challenging though. There are good days and there are not so good days. But all in all, it's great working with the dogs. Right now, the weather. In summer, it's getting the weather. And of course, all the things that you see that you don't want to see, where they're still from abused animals to injured animals, animals you can't help, animals you try to help, but you fail. These are the challenges. We start in the morning at 7 and we usually start with cleaning. And then there are different things that we have to do throughout the day. Vet visits. Well, obviously, we try to socialize the dogs as good as possible. We get new animals. Sometimes we have to go somewhere. Somebody asks us to have a look at a bunch of abandoned puppies, for example. In summer, we have a lot of visitors coming and tourists. Fortunately, we also have some volunteers. It's very often that people come here and they don't even plan on adopting a dog, but they fall in love with some. That's also very common. But also we still have our website. So many people also see the dogs on the website. And then sometimes they decide to come here and meet them in person first, but there are also some adoptions going online. If they fall in love with a dog or decide on a dog, there's an adoption application on our homepage that needs to be filled out. And then our boss, Elizabeth, is viewing it. And if there's an okay from her, there's house checks and everything. But if everything works out, then the dog is coming to the people. Whenever they are old enough, they will get vaccinated. They will get checked out by the vet.
For example, if we have a bunch of puppies coming in, they are too young, they will get checked out. And then once they're old enough, they will get vaccinated. Yeah, we have to keep track of everything so that we can keep the dogs healthy, which is quite a lot of work. But I think you can see it in the dogs that they are all looking quite good. That's obviously something that people always worry about when they come here. They asking about things like anti-parasite meds and are they chipped, are they vaccinated? But yeah, that's we're keeping track of everything very well, I think. At the moment, we're at about 106 animals, although we have 3 leaving this weekend, which will bring us down to 103. It's not the number that I like to have. I like to have below 100 so I can give them whatever they need as far as doctors and special treatments. So I haven't been admitting any animals lately. I want to get my number down. But it's just been crazy. So my biggest countries of adoption are Germany in first place, Finland in second place. Then I would say England, Denmark, Sweden come as third runner-ups. The economy has been really working on my adoptions badly. So people are a little bit more cautious about putting a dog on their plate, you know? So I would say my adoptions, where I used to get maybe about 150 adoptions a year, I would say 100 on a good day, maybe. We have 3 core team workers that are employees that I pay, 1 from Germany, 2 from England. And roughly 1 or 2 volunteers during the off season. During the on season, I can have up to 5, 6 volunteers from all around the world, from Iceland to Australia, United States, everywhere. They come from everywhere. Good people everywhere. We have groups in every country who can do house checks for me. We'll do 3 or 4 video chats just so I can get accustomed to the people. And make sure that my dogs are going to the right hands. And then there are the adoptions of the people who actually come to the grounds. You know, it's different when you get to see the people. You're sitting talking face to face. You can see their eyes. You get a little bit of a history on them. Then I'm more secure. You know, I have to pride it on being a New Yorker and being in contact with so many people my whole life. I'm pretty good at reading people. So when they're in the shelter, we could close a dog within an hour, easy. Absolutely, having a support organization in a country is a definite plus for me because they're my eyes in that country, they're my ears in that country. I get real time what's going on. When I have potential adoptees, they could do the house checks. It's different when you hear from your own people, like when you hear from somebody, a Suomi person, tell you about my organization. So when I have a supporting organization in a country, it's a big plus for me. I have a German organization that is my support organization in Germany. They've been doing it since the time I opened up my doors. Their name is Tierfreud in Kreta. And they send me food shipments. They help me out with potential owners. And they create awareness in their country. This shelter, Suda Shelter, is run 100% on donations. We get 0 monies from the government, 0 governmental funding. Money comes from private donors. Money comes from organizations. There are some organizations that do give every year. I have a Swedish organization that helps me out every year. I have a lot of personal donors. The expenses of the shelter are big. It's about $110,000 a year to run a shelter like this with this capacity. So, but 110 comes in, 110 goes out. We're completely transparent, and we're very, very strictly regulated by the government. Someone like Chevy isn't neutered yet because he's a big body dog. So it's been proven in studies that big body dogs need their genitalia to create strong bones. So he'll be neutered later, about 1.5 to 2 years old. But the regular sized animals, after a year, they're neutered. Our puppies
especially our females, we wait till they go through their first heat to make sure that they're developed properly, and then we neuter them. And obviously when they're puppies, we try and keep the boys separated from the girls. Our adoption fee, if you compare it to other organizations, is pretty low, but we do that on purpose to ensure that everybody who wants a dog can get one. We charge €350, but you get a dog that's cost us a lot more because it's been neutered. It has a microchip, it has its international passport, it has its general blood work, it has a Leishmania Ehrlichia test if it's over 7 months, it has its parasitic medicines, and it has all of the vaccinations that it would need for at least a year while it's in your country. So yeah, our adoption fee is $350, goes directly into our bank account. That's a non-profit account that is regulated, and our PayPal, that's non-profit. Tämä on Milli ja hän on lähdössä meidän kanssa Suomeen. Milli on 7 kuukautta ja hän on lentovalmis. Hän on ollut rokotukset ja ulkoloisäädöt ja veritestit tehty ja hänellä on passi valmiina ja Milli on alle 8 kiloa ton lentokassin kanssa, eli hän voi matkustaa cabinissa Suomeen, eli mun jalkatilassa, semmoisessa pehmeässä lentoyhtiön sääntöjen mukaisessa kassissa. Jos hän olisi ollut yli 8 kiloa, niin hän olisi matkustanut kovassa lentoboksissa Ruumassa. Mä oon Saara Suomesta, Helsingistä. No ennen tätä meidän lomamatkaa, niin mä olin katsonut netistä meidän hotellin läheltä tai tästä suurin piirtein samoilta alueilta niin joku koiratarha. Ja päädyin tonne Soudan-tarhan sivuille ja kattelin siellä koiria. Yksi koira kiinnosti tosi paljon. Laitettiin viestejä tarhan pitäjän kanssa ja todettiin, että kyllä tämä on meidän. Ne siivoo jätökset tosi nopeasti pois sieltä. Niillä oli varjoa siellä, kaikilla oli juotavaa. Me ollaan käyty nyt useampi kerta siellä tarhalla, niin joka kerta niin ollaan nähty, kun niitä ruokitaan hyvin. Ja sitten kun ne työntekijät, ketä siellä on tai vapaaehtoiset, niin kun he on tehnyt tavallaan ne hommat, eli ruokkinut ja siivonnut, niin sen jälkeen ne jää seurustelemaan niiden koirien kanssa. Tavallaan sillä tavalla se kotiin vieminen on helppoa, että totta kai pitää sit opettaa, että miten käyttäydytään hihnassa ja että sisällä ei voi pissata ihan mihin tahansa paikkaan, mutta sehän on sama, mitä pennun kanssa tehdään, että ei se tarvitse olla pentukoira, jolle opetetaan niitä, että kyllä vanhempi koira oppii. Prosessi oli kuitenkin helppo, että siinä vaiheessa, kun hän totesi, että me ollaan sopivia adoptoimaan häneltä, moni voisi tänne hyvin tulla sillä rahalla, millä saat Suomesta rotukoiran, niin samalla rahalla pääset ihanalle etelän lomalle, kauniiseen Kreetan maisemaan ja samalla saat sitten itsellesi elämänkumppanin, että kyllä mä suosittelen ihan tosi vahvasti. Tämä ja tämän kaveri, näiden vanha omistaja menehtyi ja nämä tuli sitten tänne tarhalle etsimään uutta kotia ja saivatkin uuden yhteisen kodin ja ovat täältä lähdössä viettämään eläkepäiviä kotiin. Moi, mä oon Mari. Mä oon käynyt tuolla Soudan-tarhalla vuonna 2012 ensimmäisen kerran. Joo, mä löysin mun koiran Snoopin täältä Plataniaksesta 2011. Me oltiin lomamatkalla ja hän tuli sitten tuohon meidän hotellille joka aamu. Suomalaiset oli ruokkinut tätä pientä koiranpentua. Hän oli siinä vaiheessa noin 6-8 kuukautinen. Mä jotenkin, en tiedä, se oli varmaan semmoista sielujen sympatiaa, kun mä en sitä koiraa pystynyt sitten millään lailla unohtaa. Hän oli aika hupaisa tapaus. Kävi pöllimässä uima-allasalueella varvastossuja ja kävi leikkimässä siellä päivät. Ja sitten asui tuommoisessa pusikossa siinä hotellin vieressä yöt. Ja siitä sitten ajatus lähti, että tämä koira täytyy pelastaa täältä pois, eikä koittaa hoitaa asiaa niin, että aina seuraava turisti häntä sit ruokkii tuossa, koska jossain kohtaa tietenkin vuotta turistit loppuu täältä Kreetan saarelta. Ja niin siinä sitten kävi, kuulkaas, että puolilomaa meni puuhatessa sen koiran kanssa ja lopulta hänet saatiin sitten vietyä eläinlääkäriin, jossa sai tarvittavat rokotukset ja sirun ja passin.
Sitten Snoopy odotteli täällä joitakin viikkoja ennen kuin pääsi kotimaahan Suomeen, jonne lensi sitten sinivalkoisilla siivillä. Ja luulen, että kumpikaan ei ole katunut tätä ratkaisua. Snoopy on ollut todella ihana koira, oikein viimeisen päälle lauman jäsen ja todella tottelevainen, mukava, kiva koira. Oi. Hän on edelleen meillä. Hän on nyt täyttää 14 tänä vuonna ja elelee siispä vanhuuspäiviänsä nyt tällä hetkellä. Elämä on vähän tasoittunut, hän on rauhallisempi, mutta äärimmäisen suloinen ja ihana edelleen. Elämäni koira. Soudan tarhan toimintaa voi tukea oikeastaan aika monella tavalla. Yksi on tietenkin rahalahjoitukset, koska tämä tarha pyörii täysin lahjoitusten varassa. Se on yksi tapa toimia. Sitten toinen on lahjoittaa omaa aikaansa, kun käy vaikkapa lomalla täällä Kreetalla. Sinne voi mennä päiväksi auttamaan, rapsuttelemaan koiria, sosiaalistamaan heitä. Sitten voi esimerkiksi jakaa näitä heidän Facebook-postauksiansa vaikka eteenpäin, jolloin niistä saadaan tietoisuutta lisääntymään tämän tarhan toiminnasta. Helppoja tapoja, joista voi kukin valita itsellensä sopivimman. Ja tietenkin yksi erittäin iso tapa auttaa on se, että adoptoi itsellensä koiran sieltä. Se on valinta sekin, valita tämmöinen pelastettu koira täältä Kreetalta. Ja voin kyllä erittäin lämpimin sydämin tätäkin vaihtoehtoa suostella, jos omaa karvakaveria sinne kotia haluaisi. Että uskaltaako sinne tarhalle mennä, että tuleeko siellä paha mieli näiden koirien puolesta tai jääkö ne vaivaan sua, että mikä heidän kohtalonsa on, niin siellä pidetään koirista hyvää huolta. Ja nämä on niitä onnekkaita koiria, jotka saa uuden mahdollisuuden ensinnäkin turvaan siellä tarhalla, puhtaalla, hyvin hoidetulla tarhalla, mutta sitten he saa myöskin mahdollisuuden sille, että heitä adoptoidaan, jotenka me ihan rohkeasti ja ota Elisabettiin ja tarhaan yhteyttä ja me käymään siellä. Lahjoita aikaas tälle Soudan tarhalle. I just want to say a big thank you to my Finnish family. They were one of the first people that came to me when I took over the shelter and supported me, and I've made best of friends that I still have now. So lots of kiitos to my Suomi family.